Mutta aloitetaan näistä kuntien valtionosuuksista. Tämähän oli se keskeinen väline, millä 90-luvun alun lamassa valtion taloutta ikään kuin tasapainotettiin ja kuntien tulopohjaa kavennettiin. Silloin 90-luvun aikana tehdyt leikkaukset valtionosuuksiin ja sitten myöskin verotukseen tehdyt muutokset yhteenlaskien noin 4-5 miljardia euroa kavensivat kuntien tuloja verrattuna siihen, mitä olisi ollut ilman näitä leikkauspäätöksiä. 2000-luvulle tultaessa tilanne vähän helpotti. Ei suoranaisia leikkauksia pantu juurikaan toimeen. Kyllä valtionosuuksien, esimerkiksi näitä indeksikorotuksia, kyllä leikattiin, niitä ei tehty täysmääräisinä. Mutta nyt sitten Kataisen hallitus on taas ottanut nämä suoranaiset valtionosuuksien leikkaukset käyttöön. Jo hallitusohjelmassa sovittiin 630 miljoonan euron leikkauksesta. Sitten viime vuonna kehysriihessä maaliskuussa päätettiin lisäleikkauksista ja tämän vuoden maaliskuussa edelleen leikattiin lisää. Ja nämä päätöksethän nyt sitten tässä ensi vuoden budjetissa pannaan täytäntöön. Ja kuten huomataan, niin nämä leikkaukset jo tuossa vuonna 2015 tulee olemaan noin 1,3 miljardia euroa. Siis tämä koskee nyt pelkästään näitä niin sanottuja peruspalveluja. Vielä sen verran, että näistä peruspalveluista, niin nämä leikkaukset on käytännössä tehdään sillä tavalla, että pienennetään sitä valtionosuusprosenttia. Ja nyt ensi vuonna tämä valtionosuusprosentti jää jo noin 4,5 prosenttiyksikköä pienemmäksi kuin mitä se oli tämän hallituksen aloittaessa vuonna 2011. Ja tarkoittaa tietysti sitä, että sitten vastaavasti kuntien pitää sitä omaa, tai pitää se, jos haluaa säilyttää ne palvelut tai sen tulopohja, niin pitää sitten jostain muualta se raharaapia esimerkiksi kunnallisveroa korottamalla. Tuo koski noita peruspalvelujen valtionosuuksia. Sen lisäksi on sitten myöskin erikseen vielä näitä opetus- ja kulttuuritoimen valtionosuuksia, joita viime vuonna leikattiin, että niihin nyt tulee pari vuoteen indeksikorotuksia. Nämä molemmat leikkauksia yhteensä noin ensi vuonna vaikutus on noin 1,4 miljardia euroa. No sitten hallitus on mainostanut, että kuitenkin nämä nimelliset valtionosuudet on kasvaneet viime vuonna ja tänä vuonnakin. Ja siihen on vaikuttanut sitten se, että on tehty näitä indeksikorotuksia, eli kun kuntien menot on kasvaneet, niin sitten vähän sen perusteella ihan lainsäädäntöön pohjautuen, niin tehdään sitten korotuksia kuntien saamaan valtionosuuteen. Ja lisäksi on tehty 4 vuoden välein tämä kustannustenjaon tarkistus, joka viime vuonna nosti niitä. Sitä ennen oli maksettu liian vähän. Tai ne indeksitarkistukset eivät olleet täysin kattaneet sitä kustannusten nousua. Nyt jatkossahan suunnitelmissa on, että tämä tarkistus tehtäisiin joka vuosi. Ja sitten lisäksi näissä valtionosuusperusteissa ihan lain mukaan otetaan huomioon näitä väestötekijöitä, eli niin kuin väestön ikääntymistä, mikä tietysti lisää kuntien kustannuksia. Mutta nyt ensi vuonna sitten on se tilanne, että myös nämä nimelliset valtionosuudet tulee budjettikirjan mukaan pienenemään, noin 1,5%. No sitten valtionosuuksien lisäksi niin verot on sitten se toinen keskeinen keino, millä valtio voi kuntien tulopohjaa säädellä, sekä ihan kunnallisveropohjaan vaikuttaminen, kiinteistöverosäädöksistä päättäminen ja
ja sitten tämä yhteisövero. Eli kunnathan saivat alun perin suunnilleen 45% yhteisöveron tuotosta. Sen jälkeen sitä leikattiin useampaan otteeseen. Vuosille 2009 ja 2011 sitä väliaikaisesti korotettiin, mutta viime vuonna sitä alennettiin taas selkeästi tätä osuutta ja sen lisäksi sitten vielä yhteisöveroakin alennettiin viime vuonna 26-24,5%. No nyt ensi vuonna on tulossa edelleen uusi yhteisöveroalennus, putoaa 20%. Ja tämä luvataan budjettikirjassa korvata kunnille siten, että kuntien osuutta yhteisöverosta sitten nostetaan, että se nousee tuonne 35. Eli tämä osuuden nosto ei nyt sitten tarkoita sitä, että siitä kunnille yhtään lisää tuloa tulisi, vaan tämä yhteisöveropohja tavallaan kuntien kannalta tulee ilmeisesti säilymään ennallaan. Sinänsähän tämä itse yhteisöveroprosentin alentaminen niin on aikamoinen toimenpide ollut tältä Kataisen hallitukselta, siis se 6%. Yhteisöveroa alennetaan Kataisen hallituksen toimesta. Se yhteisövero oli korkeimmillaan 29% Suomessa ja muistaakseni Vanhasen hallitus sitä pudotti 3%, mutta nyt kun meillä on tämä laajapohjainen hallitus, niin se sitten korottaa tai laskee sitä yhteisöveroa vielä reilummin 20%. Yhteensä nämä kuntien menetykset tässä 4 vuoden aikana tulee olemaan noin 5 miljardin euron luokkaa. Ja tulee silloin vuonna 2015 vastaamaan suunnilleen 1,7% kunnallisveron tuotosta. Eli sen verran pitäisi kunnallisveroa joka kunnassa keskimäärin nostaa, että saataisiin nämä menetykset takaisin. Ja kunnathan on sitä veroa jo lähteneetkin monin paikoin nostamaan. Valtiovarainministeriö tuossa budjetissa itsekin myöntää, että nämä sen toimet kiristää kuntataloutta. Siellä esittää laskelma, että 257 miljoonaa euroa ensi vuonna tähän vuoteen verrattuna. Siitä 100 miljoonaa, tai jos ei otettaisi huomioon tätä kiinteistöjen verotusarvon nostoa, niin se olisi jo 350 miljoonaa se kiristys. Siis tämähän tarkoittaa sitä, että kun kiinteistöveroahan peritään niin, että se on se veroprosentti kertaa se verotusarvo, niin nyt on tarkoitus nostaa sitä verotusarvoa, josta verohallinto päättää, jolloin näiden kuntien valtuutettujen ei tarvitse sitten päättää kiinteistöveroprosentin nostamisesta. Mutta vaikutus on sama, vero nousee yhtä lailla, noin 100 miljoonaa euroa. Sitten tätä laskelmaa nyt voi kyllä kritisoida muutenkin, että miten siinä valtiovarainministeriö on laskenut sen, miten valtion toimet lainausmerkeissä hyödyttää kuntia. Siellä on muutaman miljoonan euron määrärahasta varten, että kunnat tekee näitä kuntaliitosselvityksiä. Ja se lasketaan siinä, että tämä on kuntatalouden vahvistamista. No todellisuudessahan ne rahat menee kunnilta konsulteille, koska ne maksaa ne liitosselvitysten tekeminen. Ja sellainenkin kohta siellä on, että siellä lasketaan, kun valtio pienentää näitä lukioiden ja ammattikoulujen valtionosuuksia, niin se on siinä myöskin merkitty, että se tuottaa kunnille säästöä sen takia, kun kunnat sitten joutuu vähentämään sen takia ammatillista koulutusta ja lukioiden toimintaa. Niin kunnat itse asiassa siinä laskelmassa säästää tämän mukaan, eli se on kyllä niin kuin aika kyseenalaisin perustein tehty tämä valtiovarainministeriön laskelma asiasta. Kuntaliittohan teki aikoinaan näitä laskelmia, omia laskelmia, niin kuin vaihtoehtolaskelmana valtiovarainministeriölle, paljonko kunnat menettää näissä, mutta ne lopetettiin tuossa joskus 2000-luvun alkupuolella. Muistaakseni niitä on vain vuoteen 2002 asti olemassa, että ilmeisesti kuntaliittoakin on pantu kuriin.
Mä olisin vielä varmistanut tästä diasta numero 7, missä on nämä kuntien menetykset yhteensä. Niin täällä on tämä sun laskelma ilmestyttää yli 1 miljardi euroa vuodessa kuntien tulomenetys yhteisöveroista ja valtionosuuksista. Ja sitten tässä on tässä samassa liassa on tämä VM:n luku tästä valtion toimenpiteiden kiristävyydestä. Niin siis onks näähän on... Mitä on niin näiden kahden luvun välinen suhde? Eli onks nää, kuinka eri asiasta nämä kertoo? Saman tien Juhalle, koska itse asiassa me pyydettiin ihan saman aikaan. Joo, ja se olikin Juha, eikä Topi puheenvuoro. Anteeksi, mä niin sitä olisin kysynyt, että kun tämä hallituksen mielestä tämä kestävyysvaje sitten korjataan sillä 47% vaje korjataan sen rakennepaketilla, mistä tulee 2 kuukauden päästä, tai vajaan 2 kuukauden päästä, eli marraskuussa tulee sitten hallituksen väsäämä konkretisointi, että miten se esimerkiksi kuntien noin 22 miljardin kulujen vähennys niin kuin käytännössä toteutetaan, niin miten tärkeä poliittinen juttu se nyt on sitten, kun se marraskuussa se kohdistus niin kuin paperit tulee julkisuuteen, että miten me siihen voitaisiin valmistautua. Joo, jos mä aloitan tästä Maijan kysymyksestä näistä laskelmista. Tässä on tosiaan tämä VM-laskelma 250 tai 350 miljoonaa euroa vuonna 2004 verrattuna vuoteen 2013. Niin tätä pitäisi nyt verrata siihen ensimmäiseen kalvoon. Eli tässähän se valtionosuuksien leikkaus on 362 miljoonaa ensi vuonna yhteensä verrattuna tähän vuoteen. Eli nämä on niin kuin nyt jotenkin suhteessa toisiinsa, eli tämän mukaan, niin, tai VM-väitteen mukaan, niin ne valtio tekisi muita sitten myönteisiä toimia kuntien kannalta vähän enemmän kuin mitä se leikkaa valtionosuuksia. Tämä on se niin kuin näiden laskelmien suhde, että se missä oli laskettu se 4 vuoden aikana, niin tarkoittaa noiden 4 vuoden pyrväinen kaikkien yhteen laskemista. Ja mikä sitten keskimäärin teki sen yli 1 miljardia euroa vuodessa. Ja siinä on otettu vähän muitakin tekijöitä huomioon kuin vaan tämä valtionosuuksien leikkaus. Niin, sitten tuli esiin, tai Juha kysyi sitten, siis kunnilta tosiaan 2 miljardia euroa aiotaan kunnat laittaa säästämään vuoteen 2017 mennessä. Ja siitä voi jokainen sitten kunta itse laskea, että mitä se tarkoittaisi niin kuin omalla kohdalla. Ja on puhuttu, että se tarkoittaisi valtakunnallisesti 20 000 työpaikan vähentämistä kunnista. Ja tosiaan marraskuun loppuun mennessä hallituksen on tarkoitus se täsmentää sitten, että miten tämä tullaan tekemään. Ainakin siinä ohjelmassa puhutaan esimerkiksi näiden kunnan työntekijöiden pätevyysvaatimusten höllentämisestä. Eli tarkoittaa varmaan sitä sitten, että siellä palkataan työntekijöitä, joille maksetaan vähemmän palkkaa. Ei vähemmän koulutettuja työntekijöitä esimerkiksi. Se voi olla yksi tapa. Sitten on jo päätetty tästä subjektiivisen päivähoito-oikeuden poistamisesta. Meitä nyt tässä varmaan sitten tosiaan on odotettavissa, mutta en nyt osaa sitten täsmälleen sanoa, mitä ne toimenpiteet tai ehdotukset tulee olemaan.